Taidemaalari Leena Luostarinen syntyi nelilapsisen perheen esikoiseksi Porissa vuonna 1949. Perhe muutti vuonna 1951 Joutsenoon, jossa isä työskenteli metsäteollisuudessa. Itä-Suomen järvimaisemat avautuivat kotiovelta ja vaikuttivat Leena Luostarisen estetiikan kehittymiseen. Kodissa oltiin kiinnostuneita luonnosta, kuvataiteista, musiikista ja kirjallisuudesta. Tauno-isä harrasti myös historiaa ja äiti palettia. 1960-luvun vapaa ilmapiiri heijastui myös kodin kasvatuksessa. Perheessä keskusteltiin ajan kulttuurista ja yhteiskunnallisista ilmiöistä. Leena Luostarisen kasvu kuvataiteilijaksi alkoi varhain. Hän alkoi maalata öljyväreillä jo lukioiässä. Hän kehitti aluksi taitojaan tutkimalla teoksissaan esikuvina pitämiensä taiteilijoiden ilmaisua ja sovelsi esimerkiksi Pikasson surrealismia ja kupismia varhaisissa henkilöhahmoissaan. Kuvataideakatemian ensi vuosina luostarinen tyylitteli muotoa rikkomalla maiseman raikkaiksi väripinnoiksi. Tämä näkyy jo vuonna 1969 Prahaan tehdyn kurssimatkan jälkeen syntyneissä maalauksissa. Ranskalaisen varhais- ja jälkiimpressionismin innoittamana Leena Luostarinen tutki pointillismia vierekkäin maalattujen väritaplien yhteisvaikutusta näköhavainnolle ja vastavalomaalausta. Auringonlasku Kermajärvellä teoksessa luostarinen maalasi valon vaikutusta syntyvää vastaväri-ilmiötä järven pinnalla. 1800-luvun puolivälissä vaikuttaneella ranskalaisella romantikolla Eugène de la Gruella oli kauaskantoisin vaikutus Leena-luostarisen taiteeseen. De la algerialaisia naisia maalaus esittää raukeita, loikoilevia naisia polttamassa oppiumpiippua piippua Maalaukseen liitetty orientalismi, seksuaaliset viitteet ja haareminaisten elämä ovat kiehtoneet tutkijoita ja taiteilijoita. 1600-luvulla vaikuttaneen espanjalaisen taidemaalarin Diego Velaskeen tunnetuin maalaus on Las Meninas Hovinaiset. Aiheesta luostarinen maalasi kolme versiota 1970-luvun taitteessa. Maalauksen useat merkityskerrokset peilien ja perspektiivien leikki, sekä teokseen piilotettu taiteilijan omakuva ovat kiehtoneet tutkijoita. Toukokuun 3.1808 niminen teos on de Goyen pääteoksia. Luostarinen maalasi jo nuorena aiheesta oman väkevän tutkielmansa. Hän peilasi teloitusteemaa luonnoksessa, jonka aiheena oli Robert Kapan valokuva kaatuva sotilas. Matkatessaan maailmalla Leena Luostarinen kirjoitti runsaasti kirjeitä ystävilleen ja kotiväelle. Kirjeissään hän kertoi käyneistään nähtävyyksissä, elämyksistään museoissa ja kokemuksistaan tuttujen ja tuntemattomien kanssa. Hän kuvaili kohtaamiaan kulttuureita ja uusia maisemia tai näkymiä hotellihuoneestaan. Hän vertaili yhteiskuntia, tilitti ostoksiaan ja laski rahojensa riittävyyttä. Hän istui usein kahviloissa ja hakeutui ihmisten pariin, mutta vähemmän seurustelakseen kuin havainnoidakseen kirjoittamalla ja piirtämällä. Kirje kotiväelle 12. heinäkuuta 1966 Hastings, Englanti. Minut on yhtenä iltana jo kielletty menemästä ulos. Silloin kun he näkivät minun Jaronimon Beatnik-ystäväni seurassa. Jo kerroin, että minua kiellettiin häntä tapaamasta, koska mukamas minä voin joutua draksien ynnä muiden uhriksi ja epämääräisten tyyppien seuraan. Mutta pohjamainen syy oli Jeronimon likaisissa vanhoissa vaatteissa – pitkässä tukassa ja siinä, että hän on beatnik. Beatnik ei ole mitään muuta kuin kaiken pahan alkuja juuri. Kerronko minä teille Jeronimosta, ystävästäni, joka tänään on mennyt Brightoniin? Tietysti minä häntä tapasin, vaikka ne kielsivät. Minä en niin vain jätä ystävääni, ystäväni, jota koko sydämestäni rakastan. Jo kerroin tästä villistä miehestä paljon opin. Laskuveden aikana meren rannalla kävellessäni hänet tapasin. Geronimo on mustalainen. Hänen tukkansa on pitkä, yli korvien, täysin musta, ulkonäöltään perin hämmästyttävä ilmestys vaatteineen, jokaisen perään katsoma, luultavasti myös jokaisen mielessään perään sylkemä. Hän, joka oli yksin, joka minulle kertoi merestä, joka toisinaan käyttäytyy kuin pieni lapsi. Vuoden 1976... Leena Luostarinen matkusti apurahalla koko vuoden Puolassa, Italiassa, Egyptissä ja Kreikassa. Kirjeessä 23. maaliskuuta Laura Sisarelle taiteilija selvittää matkasuunnitelmaansa. Minun matkasuunnitelmani on epäselvä. Yritän lähteä 9. tai 12. huhtikuuta Gdanskin lautalla. Mennä Belgraadiin ja sieltä joko Sarajevon, Dubrovnikin, Baarin, Rooman kautta toukokuun aluksi Graassinaan, tai sitten alas Etelän ja Egyptiin jossa tapauksessa menisin vasta elokuun lopulla Italian ja kesän tekisin töitä jossain Kyklaadien saaristossa. Asia ratkeaa parin päivän päästä. Itsestäni tuntuisi molempi mukavalta ja toinen toistaan paremmalta vaihtoehdolta. Joka tapauksessa menen Kyklaadeille Egyptin kautta kesän kuukausina. Sitä menee ihan sekaisin, kun yhtäkkiä on vuodeksi turvattu toimeentulo ja voisi lähteä mihinpäin maailmaa tahansa. Haluaisin lähteä joka paikkaan ja sehän on mahdotonta. Kirjeissä oli usein kuvituksia näkymiä toreilta, kahviloista, puistoista, joihin taiteilija oli pysähtynyt kirjoittamaan kirjeitä. Taiteilija kirjoittaa 9. kesäkuuta 1976 Venetsiasta sisarelleen Lauralle. Istun yötä hotellini viereisessä katukahvilassa gondolierin laulujen ja haitarin ympäröimänä. Piazza Santa Maria Formosa on paikan nimi ja öisen rauhallisen tyhjä turisteista. Olen lopen kyllästynyt ollut Venetsia. Olen täällä viidettä päivää. Passini on Milanossa. tullissa, jotta saisin urospirun Pirun kiilakehykseni. Muuten vaihtaisin heti maisemaa. Pari ensimmäistä päivää meni mukavasti. Istuskelin Santa Marian torin katukahvilossa brändiä juoden ja käskin viime vuosissa taas mallisen kamariorkesterin soittelemaan torille toiveitani, kuten Valsat Risteä, ETC. Myöhemmin huomasin sen liian kalliiksi huviksi. 1980-luvun alussa Leena alkoi vierailla tunisialaisessa Sfaksin kaupungissa Pohjois-Afrikassa Välimeren rannalla ja rakastui siellä Aliin, joka oli paikallinen opettaja ja harrasti kuvataiteita. Hän kirjoittaa sisarelleen Lauralle joulukuussa 1983. Olen tällä hetkellä asumassa Sfaksissa oikeassa arabiperheessä ja Laura, apua, rakastunut, Tämä on hyvin kummallinen juttu, jota en meina uskoa todeksi. Kuinka kaikki on voinut tapahtua? Ja minulle, että onko se mahdollista? Minulle on avautunut hyvin kummallinen ja kiehtova maailma, josta kerron sinulle, ja olen kiitollinen, että olen tämän saanut kokea. Tämä ei ole mikään turistijuttu. Kirjoitan sinulle Pariisista, jonne saamu 15. joulukuuta. Suhteestaan Leena ammensi valtavan määrän aiheita. Öisiä palmuja hiekkarannalla. Öisiä kaupungin muureja, iltauringon laskussa kylpevää aallokkoa, rakastavaa pariskuntaa hietikolla, alinkukka-aiheita, Love Liberté kalateemaa, alin kasvoja laivan purjeessa. He kävivät kirjeenvaihtoa ranskaksi. Se jatkui vuosituhannen vaihteeseen saakka ja jo aiemmin tärkeän suhteen päättyminen oli purkautunut taiteilijan teoksessa Unohdan minut. Leena Luostarinen matkusti New Yorkiin 1985 jatko-opiskelemaan taidetta Pratt instituutissa Kirjeessään Lauralle hän kertoi maalaustyön aloittamisesta New Yorkissa. Olen pohjustanut valmiiksi isoja pohjia, nyt vaan pensseli käteen. Olen ajatellut alkaa huomenna, mutta niin olen tehnyt jo kymmenen päivää ja jotain skagaan. Millen tilanne on perfect, jos saisin aloitettua. En vain tiedä, mitä maalaisin, sama paikan subject matter, idiotiasia asia, aina edessä. Hän jatkoi kertomalla polkupyöräilystään suurkaupungissa. Kaikesta vaivasta huolimatta olen nauttinut täysin rinnoin tästä Peugeon pyörästä ja olen kahtena iltana mennyt ympäri media Downtownia kuin ei mitään. Olen käynyt joka paikassa, ääri idässä ja ääri lännessä Central Parkille asti ja olen nyt hyvin kartoittanut kaupungin ala- ja keskiosan. Eilen olin yksissä bileissä Brooklynissa, Yksi norjalainen viesti ja tyttö Inghild Karsten, jonka tunnen Bergenistä ja jolla oli stipendi, lähtee veksi ja nämä biljet oli Bod Breivikin loftissa Wilhelmsburgissa, just Wilhelmsburgin sillan Brooklynin puoleisessa päässä. Edellisenä iltana ajelen viisi tuntia pyörällä ja kello 11 yöllä kävin toisen kerran Empire State Buildingissa katsoos, miltä yö näyttää ja myös tutkailemassa Chryslerin tornin valoja, koska se on eka juttu, joita aion maalata tässä stadissa. Kaisa muistat. Kesäkuussa 1986 Leena Luostarinen tutustui Manhattanilla sijaitsevaan taiteilijoita suosivaan Carton Arms Hotelliin, jossa hän luonnosteli tulevaa Trip-maalaustaan. 1980-luvun viimeisinä vuosina Leena Luostarinen kiersi Aasiassa yli puoli vuotta kestäneellä matkallaan Kiinassa, Intiassa, Indoneesiassa ja Thaimaassa. Matka itään oli taiteilijalle pitkäaikaisten toiveiden toteutuma mutta siellä hän kohtasi myös yksinäisyyden sekä kulttuurin ja kielen outouden. Kirjeessään joulukuussa 1989 Shanghaista kotiin Leena Luostarinen kirjoittaa. Toissa päivänä ostin itselleni tussikiven, pienen tussin plus kaksi pientä pensseliä ja kokeilin maalata. Hauskaa oli, mutta täytyy tunnustaa täysi tottumattomuus kyseiseen mediaan kiinalaismaistrojen edessä. Ehkä nyt nämä viimeiset kaksi viikkoa voin käyttää luonnosten tekoon, niin päivät täyttyisi vähän enemmällä ohjelmalla. Siinä yksi syy, miksi haluan keltaisille vuorille, vaikka siellä on kylmä. Mutta se on yksi klassisen kiinalaistaiteen keskeisiä aiheita. Aion myös olla vuoren huipulla kaksi kaksioita majatalossa ja sitten se edellyttää, että mennen tullen olen yhden yön vuoren juurella majapaikassa. Sitten voin alkaa riemuita, että pääsee tästä maasta veksi piakkoin. Joulunalla alla Leena Luostarinen on käynyt Itä-Kiinan kuuluisalla runoilijoiden ja taiteilijoiden suosimalla Huangshang-vuorella. Sieltä hän kirjoittaa kotiin. Kiipesin alissani vuorelle neljä tuntia bussin päättäriltä. Aurinko taas laskea meni Sadanjuanin majataloon, jossa oli vielä kylmempää. Noin miinus kymmenen astetta kylmempää kuin juurella. Ja hampaat, sormet ja varpaat kalisten heräsen kuuluisaa auringonnousua nousua Huansanin leijonan huipulta Seuraamaan kello kuusi aamulla. Auringon nousu oli upea, tai sitten ihan tavallinen. On noita nähty ennenkin. Mutta nyt tietysti erotuksena se, että kuin loistava rubini, sen auringon ensin viirun ohut kaari nousi jostain kaukaa pilvien yltä. Ja niin hitaasti ja kaukana horisontissa se liikkui. Oltiin 1800 metrin korkeudella, ei näköesteitä. Etä tajusin maapallon pyörivän. Kerran kun tiesi, että aurinko on paikoillaan. Huhtikuussa 1990 taiteilija on Lake Place-hotellissa Udaipurissa, Intiassa. Hän kirjoittaa kotiin. Olen kolmatta yötä Udaipurissa, Rajasthanin eteläisimmässä kaupungissa. Täällä on nasta, aion olla vielä kaksi yötä. Päivät olen piirtänyt, sitten syönyt ja mennyt mun hotellihuoneeseen lopettamaan piirustukset. Delhi on aika kamala paikka. Bombe on vielä hirveämpi. Ja mikä köyhyys ja kurjuus. Täällä on toisenlaista. Täällä on vähän kuin Pohjois-Afrikassa. Samanlaista erämaata ja arkkitehtuurin kokonaan islamin vaikutteista. Buddhismista ei paljoakaan tietoa. Tänään olin piirtämässä jossain puutarhassa. Eilen tein samaa Maharajan palatsimuseossa. Ihmiset on täällä ystävällisiä ja elämänmeno rauhallista. Eikä tämä ole niin kurjuuden riivaamaa kuin Delhi. Tykkään kauheasti kaikista väreistä, mitä täällä on. Lähinnä ne on naisten pukuja, kukkia ja palatsin taidetta. Nämä värit. Tai puun kukkia. Tai ihmeen. Maailman ihanimpia koruja ja jalokiviä. Huomenna menen palatsimuseoon uudestaan ja ylihuomenna piirrän ehkä elämää veden juurella täällä ihme kyllä löytää rauhallisia paikkoja, jossa piirtää. Ja toisekseen ihmiset antaa sun rauhassa piirtää, joka osoittaa jonkinlaista vanhaa sivistystasoa, joka kiinalaisilta tuntuu kokonaan unohtuneen. Palattuaan Intiasta Leena Luostarisen matkakirjeet kotiväelle loppuivat. 2000-luvulla hän matkusti vielä Italiassa ja Ranskassa. Hän asui Helsingissä ja maalasi suuressa ateljeessaan vanhalla talvitiellä ja piti näyttelyitä. Taiteilija uppoutui yhä enemmän kirjallisuuden parin ja erakoitui. Leena Luostarisessa herkkä ja ujo tyttö kasvoi elämänkokemuksensa kautta taiteilijaksi, joka jätti jälkeensä myrskyn ateliehensa ja lähtemättömän vaikutuksen suomalaiseen taidekenttään.